iltoja. Tuli tuolta Aatosta hakemaan yhden jutun. Kiuru vielä tuli tuossa käätyä ja tuota, siinä on semmonen tappas oli tuossa matkalla. Matkalla, että Pielonveen tiellä, niin ei kun vennu pystyssä. Ei vittu, nämä on vaan roksit tappoveen. Niin. Oli Aato ajanut lepikko. Paketti Aato oli siellä tiellä ajanut lepikkoon ja se oli siellä kylöllä puuta vasten. Ja siihen oli Aato pysähtynyt joku paikalle ja minähän pysähdyn kanssa. Ja tuota, mä niin kysyin sieltä, että tarvitaanko täällä apua. Mutta siellä nyt oli tilanne sillä hallinnassa, että siinä oli mies ja nainen, niin ne oli se Aaton luona ja siellä oli mies kiinni. Se oli jalasta jäänyt kiinni puristuksiin sinne Aattoon ja aika pahaa sinällään, kun näin kova pakkana. Tuun lasiin se oli repinyt irti se utonen ukko. Tai en minä tiedä, oliko se irronnut, mutta sitä se oli repinyt ja sen kautta se puhuu sillä sinne ukolle ja soitti samalla hätäkeskukseen. Ja tuota, minä sinä kuulostelin sen aikaa ootin, että sitten paloauto tuli ja lähdin sitten itse pois sitä paikalta. Mutta niin, on suoralla tiellä, mutta se oli vähän semmonen, semmosia uria oli, niin se oli, en tiedä, olisiko tilanne nopeus ollut liian kova ja se on lähtenyt heittelemään, meidän mennyt niinku ilmeisesti mennyt kyleille ja siitä pyörähtänyt sinne penkan kautta lepikkoon. Ja se oli niin kuin vastakkaiselle puolelle kaista, niin kuin vastakkaiselle puolelle tietä pyörähtänyt puuta vasten. Ja tuota. Mutta se on erittäin tärkeää tämmöisessä hommissa, että pysähdyttä. Kyllä siihen pysähtyy sitten muitakin aateja, mutta se, että aina pitää pysähtyä, jos tuntuu tuollaisia näkkejä, tuota, mennä kysymään, että tarvitteko apua. Ja minuakin eniten mietittiin se siinä, että huolestuiko sille kylmä on, pakkane. Että toivottavasti se on selvinnyt. Luultavasti on, että ei näy ainakaan, että olisi niinku pahempaa. Että näin poispäin. Siellä tuli taas Porissa. Tässä mulla on tämmönen. Hiin tuota Aatosta. Mä tullaan näin. Jalat tullaan noin ja vittu mikä, onko tämä joku preekosa? Ei tämä ei pitäisi olla preeko. Näin. Noin se tullaan tuohon. Katsokkepas nyt. Tiedättekö mikä se on? Tämä tullaan, katsokin ne risti jäässä. Siihin mahtuu 5 litraa, kun siihen mahtuu nyt kahvia. Tästä ne sitten vielä totta. Kupi, nuohi. Tuosta ne lirruttaa kahvia. Semmonen se piti hommata. Siitäpä sitä passoa sitten ottaa kahvetta. Niillä on muuta iso, ostin tuommoisen ison kahvin. Mikä tämä on sportdirekti.com. Mikä vittu tämä on? Ja näin isosta kupista kahvia. Ai ai. Joo, sinne olisi tiskikoneen täyttä hommia ja vähän sillä astioita ja tiskikoneeseen ja näin ikästi ja tuosta ja siitä vähän. Noin. Jatketaan tässä iltapuuhia.